Se on todennäköisesti semmonen niin sanottu kaartiventsula. Rauhallisuutta, jonne sä väriset ja hyttyt. Minuutti mennyt. Elikkä minuutti pisteisiin. Jonni, minuutti pisteisiin. Joo, hieno käännä. Kolme minuuttia jäljellä, 0-0. No problem. Hyvä. Joo, käännä. Nyt pysy siinä Jonne hetken aikaa. Pysy Jonne hetken aikaa siinä. Johdat 2-0. Älä katso sinne tauluun. Jonne sai johdat 2-0. Jonne. Oi. Matto numero 1, ottelu numero 19, Jaakko Hattunen vastaan Olli Maalainen. Korjaa poskuna. Selkä suoraksi. Älä lähde kaatumaan. Ei kai siitä. 2 minuuttia jäljellä. Lantio alas! Saissa kuvaantumaan mua. Minuutti jäljellä! Kuulis varmaan Jonni, minuutti jäljellä, johdat 2-0. Kaverin oikeastaan pakko niin vähän hakea sippiä sieltä. Selkä!